Pirillä liitosta on tulossa katsomaan sunnuntaina. Se on näytön paikka nyt. Mitä jos näyttäisi siltä, että mullakin olisi mahikset? Sun tehtävässä on ajaa Eetu voittoon. Onko tämä selvä? No, on. Uskot sä pärjäävästi tässä duunissa? Uskon. Sä voit kyllä lähteä Onnalle oppaaksi. Mä voin. Varmaan vaikeeta koetua kilpailemaan parhaan ystävänsä kanssa. Ei kun nyt mennään! 40 kilsaa jäljellä. Haluutko voittaa vai et? Vittu, se oli sovittu, että lähdetään vasta vikalla kierroksella. Vittu, et on paska häviäjä. Sano sähköpä oikeesti, että se on sen puolesta alright. Sen mielestä se on loistoidea. Mut se haluu, et sä et tässämät mun eteen. Jaa. Haluatko oikeesti ruveta tosta Stevarin juoksupojaksi? Ei kukaan ei oo kysynyt sut yhtään mitään. Eetu, mä saan kohta raivari. Ei, mä en kaipaa mitään valmentajaa. Sääli. Tulee täydellinen pyöräilijä kroppa. Iski hetkis hirveen epäilys, että sä oot koettanut pokata Oonaa mun selkäni takana. Tiedätkö muuten mitä se sanoo susta? No mitä? Se sanoo, että sä näytät tosikolta. Mä kävin treenaamassa täällä keväällä. Ai jaa, etkä kertonut mulle mitään. No niin, nyt mennään.